Tällä keväällä saattaa torista löytää hyviä suksia aika halvalla. Tuossa tuli eilen ostettu pari paria noita Rossarin luistelusuksia. Naarmuttomat pohjat ja omaa painoluokkaa just sopivat. Valkopohja tää on niinku kosteelle kelelle. Kevätkelelle. Nää on sitten tämmönen yleiskelin pari on tää S2. Sattukin ole sopivalla sitellä, kun itellä on noin Salomonin monot, mikä toi sidekki. Noin lähti 50 € per pari, eli satasella lähti kaksi paria hyviä luistelusuksia. Täytyy ne vuodella ja lähteä tänään testaamaan. Tommoset löydöt.